päivä. Ei, nyt vittu. Onks mä vetänyt liikaa kofeiinia? Ei saatana. Tää helvettiä! Jani! Jani! Jee helvetti, odotas nyt tota. Niin saatana! Jani! Tai nyt on rokapa vähän. Nyt voi tapahtua ihan mitään vaan. Helvetin hyvin. Kas ei tapahdu yhtään mitään. Antaako se tuija sieltä? Voi! Mitä? Joo! Liikkuuko se? Isä! Niin tuli kaksi, tuli kaksi. Tuli kaksi sen. Yksi on ainakin vesille. Kova. Mitä? Hei, se palaa jo, se palaa. Hei, äkkiä pois kaikki. Yksi räjähti. Toinenkin räjähti. Pasi tulee äkkiä pois sieltä. Ja se painuu niinku tilannekin. Tuijaakko kunnossa? Kunnossa olla. Tervetäs toimikin. Meidän laivassa. 3 weeks later. Few moments later. No niin, Pasi, mikä meininki? No. Halo. Otetaan. No niin, nyt me tarvitaan jo tänne sitten ensiapua tänne rantaan. Joo, mä laitan viestiä ensin. Meidän uimaopettaja tais vähän ottaa tuosta pikkaa. Vaan pääsittekö te suoraan te oman radioon? Joo, alright. Ei mitään, minne sä haluut nämä heitä, kun me lähtee just tota toi risteily tuossa. Mä meinasin tuolla tallille mennä. Tallille? Se minun moponi. Joo, missä sun se talli mahtaa oikein olla sitten? Torin takana. Torin takana, siellä vaan. Mä jään sinne sitten. Pääset siitä sitten jatkamaan. Mä oon hieno auto. Joo, tää on sähköauto. Tää on oikein mukava tää. Tää lähtee. Ei kuulosta miltäkään. Ei. Tää vähän sihisee tuossa taustalla. Näköjään. Niin oliko se tää vai oliko se toi taki? Kyllä tämä, tuossa vasemmalla. Ruka ei tykkää minusta. No se voi olla, että kaikki vähän aristaa, kun toi, sanotaanko, että ulkone on vähän... Juu. No, mitä nyt tekee tämän jäädä? Ai. Kyllä se siitä. Ui perkele! Ui saatana! Ei vittu! Toni astuntti seis. Saatana. Mä en muistikin, mulla ei soittajana toi puhelimessa tuolla vielä löytynyt. Joo, tilaisin rulla kebab feta juustolla ja pieni kokis siihen. Ja sitten toiselle pistetään tuommoinen banaanipizza, joo, kyllä. Joo.
Juu, ja sitten tota, pistetään siihen yksi Ai! No ei se ketään vasta. Mä en nyt suutu taas leikistä. Hei, sulla oli hyvä toi ruokava, kun eiks banaanipizza on ihan hyvä. Ai! Ole hyvä. Elävetti. Ah! Ei saa! Mitä elvettiä? Hetken lepäsi. Ei hitto, ei vittu. Pää. Voisitko sä tähdätä, tai no itse asiassa älä tähtää, osut vielä. Alemmaks vai? Ei, just tota, ehkä mieluummin tonne ylöspäin, niin ei käy hassusti. Et nyt suunnittele siellä mitään. Mä taisin jo suunnitella. Suunnitelma oli lukita mut tänne. No, on muuten huvittavan näköistä, kun sä yrität tulla siellä kynnyksen alitte. Ai! Hei! On kyllä aika kurja tää ralli. Tai siis ei tää muuten... Paitsi! Ai suutunut! Ei perkaa! Ai vittu! Tää on hienompi paikka kuin viimeksi. Tää helvettiä! Mä puhuin puissa kiipeämistä, ei autolla kiipeämistä puissa. Aa, no olisit tarkentanut. No ois näköjään. Ei, kyllä se ehkä toisinpäin on niinku, oi kiva kun sä avaat mulle ovenkin. Nyt tuli, onks tää nyt sitten niinku time after time 10 vuotta Kyllä. eteenpäin? Ehdottomasti. Molemmilla on vähän tota leimaa tullut lisää, että hei, sulla tähän jäänyt viiniäkin. Otas pikkuun. Joo, täällä on vähän ympäriinsä. On pikkasen erilaiset puitteet täällä nyt, kato. 10 vuodessa tapahtuu paljon asioita. No kattokaa nyt. Susi, kato nyt, siis toi näyttää kyllä ihan Miralta, mutta se näyttää pikkasen ehkä just sillä lailla vanhemmalta. Se on pikkasen leikannut hiuksia ja vittu ei osaa vieläkään ajaa. Ai jää.